Tämmöistä täällä on nyt tällä hetkellä ja me ollaan kohta lähdössä ja pikku pätkä ja tuohon jos siihen hymynkin vielä saisin, olisi ihan kiva. Yes. Valot päällä nyt siellä. Joo, valot näkyy olevan päällä ja eipä mitään. Tässä on sitten meitsinpyörä. Ollaan lähdössä tämmöisellä kamppeella tällä kertaa. Tämmönen vähän enempi retkeilymalli on tämä mun pyörä, mitä siihen on aikaisemmin tattunut. Mutta ihan jännää lähteä. Ja tää on aika kiva tää vuokraamun pitäjäkin kertoi kaikenlaisia tarinoita, miten täällä on menty. Ja pyöriähän täällä tietenkin on ja tommosia. Ja sitten jos vielä... Joo, lähetänpä. Joo. Näytetään vielä täältä sisältä, niin tämmönen oli tää pyörävuokraamo. Täällä on monta bemmiä, mistä sitten niinkö valitaan. Ja siinä on meidän kamppet, nuo laitetaan päälle ja ei kun menoksi. Ciao!